Joo. No niin. Tää piti sirpauttaa se valvo. Ai sekin on kipeä. Voi vitsi. Tästä 3 päivän jälkeen tulee. Joo. No minä soittelin sitä vähän myöhemmin. Mutta tervehdinkin. Älä muuta jätä sitä. Joo, mä soittelin sitä myöhemmin. Joo hei. No niin. Täällä pelit käynnissä. Voi, ei tästä tuu mitään. Anna kun minä näytän. Tänne se kautta. Kato sinne meni. Sori, mulla on kiire. Päivää, Kaarina. No niin, Hannu. Ja Aini. Minä pidän gamingistä, koska täällä on niin rauhallista. Terve Jussi. Moro. Me täällä Gamingin lukiossa pyrimme täsmällisyyteen ja siihen, että hommat hoituu ajan tasalla. Siksi me olemme eliittilukio. Joo, eikä Nerimatta kun tästä näkyy, niin Nerimatta on otetaan integraatio. Terve! Terve. Kato. Päivä uusi. Joo. No. Jorma taas myöhässä. Eipä yllätä yhtään. Eli kuten olin sanonut, se integraatio... Terve. Onko meillä hissassa? Ota YH. Hissa vitossa on näytös. No niin, tässä on läsnäolon lappu. Ja tähän kirjoitatte esseen... Oho. Täältä on Jorma. Terve. Mitä te siinä teette? Eikö pitäisi olla tunnilla? Me ollaan ysiluokka. Ette oo! Ette ollut eilen tunnilla jostakin kumman syystä. Ette ollut tunnilla eilen. Pitäis tulla nyt korvaamaan sitten, kun ette ollut tunnilla. Ei, ette oo korvannut mitään. Ette oo. En oo nähnyt teitä ennen. Sun pitäis tulla tuota Musiikki 26-kurssille sitten Nokkahulun peruskurssi. Ja sulle tulee sitten tuo Musiikki 38, tuo Ukulelen peruskurssi. Joo, tuutte sinne sitten soittamaan. Kävi muuten eilen hiihtämässä ja osti uudet housut. Ei kaikki siihen pysty, ei kaikki pysty, ei. Hei Heikka, hei! Hei! No niin, onko tämä se esittely? Joo, sitä varten me täytyy täällä olla. Ootteko te jostakin yliistä, kun teitä on niin vähän? Joo! No, tulkaa perässä, tulkaa perässä. Ootko ysi? Joo! No niin, tuu. Eli tässä on meidän liikkasali. Ulkojalka. Tää. Ulkojalka. Tanssia. Ei, tämä nyt näin pitänyt mennä. Ei, nyt oottakaa hetki, siis tytillä on joku juttu, käy. Niin, oliko se? Niin, voimme me lähteä bussiin, kun kello on jo aika paljon. Ei, kyllä me vielä tässä jatketaan. Se 3 minuuttia työaikaa. Niin, jatketaan vielä vähän aikaa. No niin. Hei, ihan oikeesti. No niin, ja seuratkaa vielä meitä Instagramissa. Ihan mansikalle, mitä helvettiä. Markku. Tätähän on jätetty. Hei Gamingin lukion opiskeleva nuoriso. Joskus on aika vastaanottaa elämään uusia tuulia ja avata ovi uusille seikkailuille. Ja siten minäkin olen tässä tehnyt. Päätökseni poistua Gamingin lukion ovista viimeisen kerran ei johdu teistä opiskelijoista. Syyt ovat muualla. Teitä kaikkia on ollut kivaa opettaa ja hetket luokassa ovat olleet niitä parhaita osia työssäni. Vaan kuka nyt yleissivistää opiskelijoita lukiolla laadukkaasta musiikista? Kuka soittaa pitkin koulupäiviä Led Zeppelinia, kuin myös Oscar Petersonia ja Lynyrd Skynyrdia?
Kuka soittaa studioluokassa loistavaa Calm Music for Studying -soittolistaa, joka sisältää myös Nokia-tunnarin, tai tanssii luokassa karttakeppi ilmakitarana? Vastaus voi yllättää, ehkä ei kukaan. Jos sinulla on lukion jälkeen eväät jatkaa enkkusi kehittämistä ominpäin ja ennen kaikkea kiinnostus enkkua ja sen kauneutta ja haastavuutta kohtaan, niin tavoitteet on saavutettu. Siinä sivussa saat toivottavasti itseäsi tyydyttävän ylppäriarvosanan enkusta, mutta oli se mikä tahansa, älä anna sen määritellä itseäsi ja tavoitteitasi. Max-setäkin heilui koko uransa luokan edessä cum lauden enkun arvosanalla. Aattelepa hetki. Jos minä olisin antanut lukion jälkeen keskinkertaisen enkun arvosanan määritellä tavoitteeni tai rajata niitä, en olisi ollut opettajanne. Enkun kanssa hästäämisestä kasvoi rakastamani duuni. Kehityin enkussa ja sinäkin kehityt niissä pyrkimyksissä, jotka ovat sinulle tärkeitä. Älä ikinä unohda tätä. Etsikää oma tienne, ja jos sillä tiellä pitää iskeä päätään pariin mäntyyn, niin so be it. Jos sinulla on unelma, löydät kyllä ajanoloon tavan, jolla sen voi saavuttaa. Se voi viedä aikaa ja teettää töitä, mutta luovuttaa ei saa. Muistakaa pysyä oikeina immeisinä. Yours more than you'll ever know. Se Max. PS. Muistakaa Oscar Peterson ja Max's Led Zeppelin. PPS. Muistakaa Max Perala's Treasure Trove of English Materials, yli 1 700 000 klikkiä ja vuoden kielten opettajapalkinto plakkarissa. PPPS. Yleisellä tasolla annan ohjenuoraksesi tuntemattomasta sotilaasta löytyvän jutun. Asialliset hommat suoritetaan, muuten ollaan kuin ellun kanat. Joo, eli tässä on tää mun sian sikiö. Tää on tämmönen harvinaiskappale. Tosi harvalla virsaopettajalla teistä tulee olemaan tämmöstä. Mutta siis oikeesti ihmisten lisääntyminen on niin kaunis ilmiö, oikeesti, ai että mä rakastan. Siis tiesittekö, että parasimpat ne hermosto aiheuttaa muun muassa siemensyöksyn? Niin ihanaa. Sori, mä otan myös. Sori. Eihän meille tuu myöhästymismerkintää, me oltiin vaan pari minsaa myöhässä. Kuulkaas tytöt, kun parista jo myöhästymismerkistä alkaa tulemaan useampi myöhästymismerkintä. Sitten se tulee poissaolo. Sitten tulee korvaavia tehtäviä. Sori oli myöhässä, oli Parareksin homma. No niin, Pohjois-Suomen paras matikka-YouTubettaja sai webcaminkin näihin omiin videoihinsa. Joo, pistetään myös tuosta filmi rullaamaan. Tyypit hei! Niin, mutta Bemaarissa se ahtikammio siellä sivuroottorissa on paljon parempi. Opa Anteri Sahola hiljaa. Käsi. Mä olen Aalinen. Elää tuolla. Mennään mukana. Mites Osku? Jos mä en riitä, niin hyväksytäänkö täällä tuolla? Hyväksytään. Aalto avainnut kotissa. Noniin. Ja hoitti. Tyypit hei! Mitä? No niin, kirjoitetaanpas tähän nyt se toisen asteen yhtälön ratkaisukaava, mikä menee tällä lailla, että X on ja sitten tuollainen jakomerkki, minkä saa kun painaa shiftiä ja sitten 7. Ja sitten ylöshän tietenkin tulee tuo miinus B, tulee plus miinus ja laittakaapa sitten 4 juureen. Sisälle täytyy laittaa intuitiivisesti tuo B toiseen ja miinus 4A. Joo, ja sitten tuo on tuon näköinen ja eikö teillä näkynytkään mitään?
Zoomataanko täältä vähän? Sitten tehtäviä rupeatte tekemään, eli sieltä kirjasta sitten tulee tehtäviä tämän näköisiä sitten joo, se joku ruvetaan rupeamaan tekemään niitä remakusuussa tietenkin. Oho. Joo, on tullut Instagramissa viestiä. Jaa, katsotaanpas. Jaa. No niin. Oho. Sieltä. No niin, sitten. Säilytäänpä tuosta. Jaa. Tuota. No. Pistetääänpä sulle. Tuota. No. Joo, etköhän sinä joku päivä valmistu sitten Joo. Poistutaanpa kaikki. Oho, no se kello on noin paljon. Aletaanpa lopettelemaan ja tuosta eteenpäin ja sitten kotitehtävästä loppuun. Jompe! Et sinä oo enää Opo. Eiku niin oo? Ootko sä nyt esseet tehty? Eli minä oon Anni Opo ja mä nyt lähden esittelemään teille. Eli täällä meillä on äikän luokkaa. Nyt pojat ne on turvat kiinni. Tai meillä itse asiassa oli tossa justiinsa tommonen kokous, missä sanottiin, että ei sais sanoa, että pojat, vaan pitäis sanoa, että peniiksilliset. Että... Anteeksi rouva Tiukkala, ei Tuikkala. Joo, ehkä mennä tonne. No hei, tulevat aarteet. Moi! Joo, sori, mulla on se kirjoitustaidon koe nyt 3 viikkoa myöhässä, että haittaako? Voi että, ei haittaa. Tee sitten kunhan kerkee. Terve Anna. Voi, tässäkin ne meidän uudet opiskelijat on. Tässä ne vois. Aivan mahtavaa. Hei, tuppa vahvistukset tänne. Okei. Ai mitä mieltä mä oon Kimingin lukiosta? No... Joo, on minä ainakin toki olla täällä Pulkkilan lukiossa opettajana. Että... Niin siis Kimingin. Ai mitä? Ai niin, joo, Kimingin lukiossa on tykännyt olla, että eihän tätä maahan lähteä pois milloinkaan. Kaikesta huolimatta kyllä minä olen iloinen, että olen saanut olla täällä Kimingin lukiolla. Kyllä me täällä Kiimingin lukiossa pidetään tosi hyvää huolta meidän lapsukaisista. Oli kyllä pitkä päivä. No sanoppa muuta. Kuva. Joo, Pohjois-Suomen paras matikka YouTubettaja sai webcaminkin näihin omiin videoihin. Niin mä näin. Kuva. Minimum sisällössä täytyy laittaa. Terve Jussi. Moro. Missä vai sun piti?